No niin, tervetuloa jakso 4, kausi 23-24 Hockey Corner podcastin pariin. Tämä on nyt semmoinen juttu, että mä oon aika hämmentynyt ja suorastaan ehkä hivenen peloissani, että mitä tästä jaksosta tulee. Viimeisen 2-3 viikon aikana niin on hurrikaani pyörinyt kyllä Jyväskylässä, mutta aika paljon semmoisella niin kuin negatiivisella kehällä. Mitä sä oot mieltä? On pyörinyt ja mehän ollaan oltu nauhoittamassa niin kuin jo ainakin kahdesti aikaisemmin, mutta kun tässä koko ajan tippuu jostain suunnasta niin kuin info, että jotain tapahtuu ja sitten joukkue pelaa pelejä ja influenssat on välissä ja joulut ja uudet vuodet. Niin ja sitten niin kuin siis koko ajan tässä sattuu ja tapahtuu ympärillä, että tämä on niin kuin semmoinen jakso, että se mitä tehtiin viimeksi, niin verrattain siinähän oli positiivista henkeä. Mm. Oli A-junnuista, juteltiin siinä ja sitten juteltiin, että nyt niin kuin hyvännäköistä peliä on ollut Pulkkisen otteet. Ja semmoista, sitten nyt me ollaan tällä hetkellä semmoisessa tilanteessa, että ne kaikki on periaatteessa, ei nyt ihan täysin vessanpöntöstä on vedetty alas, mutta niin kuin kolikko on käännetty ihan toisinpäin ja joukkue on niin kuin ihan siis pohja mudissa. Kyllä. Parissa aikaisemmassa jaksossa keskusteltiin jonkun verran Saipan tilanteesta ja sääliteltiin sitä, että he ovat siellä kriisin partaalla. Ja mä olen pikkuhiljaa sitä mieltä, että täällä Jyväskylässä voidaan myöskin puhua kriisiseurana olemisesta. Kyllä on. Tämä semmoista sirkusta on nyt ollut. Että kun tulee tätä uutisointia niin kuin luettua aika paljon, niin kyllähän tämä valtakunnan media tällä hetkellä tämä Jyväskylä nyt seuraa aika vahvasti. Kyllä. Ja sitä toimintaa, mitä täällä on. Ja täytyy kyllä ihan suoraan sanoa, niin kuin ainakin omasta puolesta, kun tuolla peleissä on, niin nyt en tietysti ole ollut kuuluttamassa, kun on ollut kaiken maailman pojan juttuja ja turnauksia järjestettiin ja pojan pelejä ja joulua ja muuta. Mutta niin en mä tämmöistä jakson välttämättä olisi niin itsekään eikä halunnut tehdä, että kun tässä on niin semmoista, että me joudutaan niin kauheasti spekuloimaan, että mitä täällä taustalla on käynyt, mitä siellä on. Ja sitten kun me ei saada mistään mitään tietoa, kukaan ei tule ulos oikein millään tavalla muuta kuin muutamalla sanalla, että nyt meillä niin kuin, siis, että nyt me aletaan pitämään, no tämä on kai kulunut fraasi, tämä on hauska, mutta niin kuin just semmoinen, että tulee yksittäisiä kommentteja, uusi päävalmentaja tulee ulos, ja, mutta sitten niin kuin muualta ei kuulu oikeastaan niin kuin yhtään mitään. Niin kuin, no, että käytännössä se, mitä on tuolta tullut johtoportaasta viestiä, että pelilliset otteet ei riittänyt. Eli niin. Sen takia valmennus vaihtui. Se on ainoa fakta, mitä minä olen löytänyt tähän semmoista. Siis vanha sanontahan menee sillä tavalla, että yritysjohdon ei tarvitse perustella päätöksiä. Kyllä. Ja tässä sitä kyllä käytetään mun mielestä niin kuin aika hyvin, koska niin kuin tämähän ei ole mikään pörssiyhtiö, mutta kuitenkin liikevaihto, mitä se pyörii 7-8 miljoonassa. Varmaan sitä luokkaa. Ja tämä on kuluttajabisnestä. Täällä on ihmisiä, jotka käy katsomassa pelejä, ihmisiä, jotka ostaa niinku fanituotteita, ihmisiä, jotka on täällä duunissa. Niin jos ne tietää yhtä paljon tästä toiminnosta, kun tässä tietää niinku minä, sinä tai sitten tuo kolmosrivin kake, niin tämä jotenkin hämmentää silleen, että kun ne tulee tänne peliin, niin mitä ne tulee tänne niinku millä fiiliksellä ne tulee siihen? Että kun mun mielestäkin, että jos huono uutinen on, niin huono uutinen pitää pystyä kertomaan, ja se on ihan ok, että se kerrotaan. Kyllä. Minä ainakin toivoisin, että sitä kerrottaisiin. Ja nyt kun tässä viimeiset pari-kolme kotipeliä, kun on käynyt, niin kyllähän se, mitä itse kun sosiaalinen ihminen on tuolla, niin ihmisten kanssa keskustelee, niin se hämmennys on kyllä muillakin kuin minulla. Ja ne spekulaatiot, sieltä kaivetaan syitä. Ihminen on siitä ovella otus, että se, kun se ei tiedä faktaa, niin se rupeaa olettaa. Niin. Ja sitten ne oletukset rupeaa muuttumaan osatotuuksiksi. Ja itsekin joskus syyllistyn siihen. En mene sen taakse, että olisin täysin neutraali sille. Joskus tulee varmaan tuolla käytävällä spekuloitua sellaisia asioita, mitkä ei pidä paikkaansa. Mutta se kuuluu ne ihmisluontoon. Niin. Ja tämä jakso käytännössä, niin tähän koostuu siitä, että me spekuloidaan vaan niitä tietoja, mitkä tuolla roikkuu tällä hetkellä ilmassa, ja nämä ei ole millään tavalla mitään faktoja. Ei, eli ei kannata, nyt ei kannata meitä niinku ruveta lähteenä käyttämään mihinkään uutisiin tai irrottamaan asiayhteyksistä näitä meidän horinoita. Niin, koska tämä on nyt pelkkää spekulatiivista, että mitä me ollaan kuultu, mitä on saattanut tulla paristakin suusta täältä, mitä ihmiset
tulla tota niin, kylän raitilla kertoilee, minkälaisia havaintoja niin netissä just mitä on, minkälaisia havaintoja on eri ihmiset tehnyt jostain ihmisten käyttäytymismalleista ja tämmöisistä näin, niin tämä on niinku tämmöstä, tää on pelkkää spekulaatiota koko jakso ja semmoista niinku voisi sanoa, että tajunnan virtaa tässä näin ja tavoitteena tässä on pysyä semmoisena niinku periaatteessa aika objektiivisena. Katsotaan nyt tässä kuitenkin tunnetta aika jonkun verrankin tässä pelissä, kun kuitenkin tätä seurataan ja tässä oli innostus sitä luokkaa, että meilläkin on levireissu perheen kanssa tulossa, niin mietin tuossa, että otanko tuohon huhtikuun alkuun sitä ollenkaan ja nyt täytyy sanoa, että en tiedä, no niin, onko voi ottaa jo maaliskuun loppuun. voi ottaa maaliskuun loppuun. Pessimisti. niin, juuri näin, mutta niin kuin siis oli just semmoinen innostus tähän kevääseen, että kun on kuitenkin ollut vaikeita hetkiä tässä 2020-luvulla, että niin kuin jos katsotaan sitä, niin millä mittarilla tahansa, niin eniten, siis 2010-luvulla niin Jypilähän oli eniten pisteitä Kärppien jälkeen. Kyllä. 2020-luvulla niin Jyp on toiseksi huonoin heti Saipan jälkeen. Näinpä. Ja esimerkiksi KK:lla on 100 pistettä sillä listauksella enemmän. Että niin kuin tässä on tullut semmoinen niin kuin aika raju se alamäki. Ja sitten sitä on koitettu korjata muutaman kertaa. Ja aina on se laiva niin kuin sillä tavalla, että mun mielestä laivaahan voi keikauttaa tietynlaisilla jutuilla. Että sitä voi niin kuin vähän tuoda semmoista uutta näkökantaa siihen. Mutta musta tuntuu tällä hetkellä se, että tämä laiva on niin kuin pyöräytetty eskimokäännöksellä ympäri joka kerta. Ja nyt mennään tohon suuntaan, nyt mennään toiseen suuntaan. Ja miten tämä on tapahtunut sitten, niin tämähän on niin tosissaan niin kuin mysteeri. Kyllä. Ja osaltaan tätä tänään pohditaan just tätä tässä. Joo, semmoinen urheilutoimenjohtaja Viitanen reilu kaksi vuotta sitten haastattelussa sanoi, että semmoinen pitkäjänteisyys pitää löytää tähän, ja sitähän haettiin varmasti tällä Jypin visiolla, mulla on se täällä oikein printattuna, piti ottaa se tänne ylös, niin lähdetään kehittämään sitä Jypin identiteettiä ja pelitapaa, ja se on hyvä, että siihen haetaan semmoista uutta niin kuin kulmaa siihen pelitapaankin, mutta että onko se nyt mennyt ihan niin kuin voittava jääkiekko vaatii, niin siitä voidaan keskustella. Kyllä. Et jos niinku taustoja lähtee vähän pohtimaan tässä, niin mitä tässä on niinku sattunut, niin ehkä kannattaa mennä sinne. Sulla on tuossa noita valmentajia, mitkä on sinne 2017-2018, niin siellä on niinku aika pitkä. Nyt on niinku, nythän on niinku käytännössä 6. päävalmentaja menossa. Joo, käytännössä näin. Siellä nyt on sitten kausia. Siellä on ollut Tirkkonen, Tupamäki ja Mikko Viitanen ja sitten Merikivi Duffa. Mutta mä laskin, että tuossa nyt Marko Virtasen ja tämän päivän välillä niin on ollut 8 valmentajaa, ja valmentajan keski-ikä valmennushommissa tai työsuhteen keskimittainen kesto on noin 8 kuukautta per valmentaja. Niin sillä ei pitkäjänteisesti rakenneta kyllä yhtään mitään. Ei. Ja sitten kun puhutaan siitä, että ollaan pieni seura ja rahaa ei ole käyttää mihinkään, niin tuleeko tässä tämmöinen legendaarinen opiskelijaefekti nimimerkillä Heikki Kekäläinen 90-luvulla, että Heikki, että nyt lähdetään ravintolaan syömään keskellä viikkoa, niin ei me mäkkäriin kyllä mennä. Perjantaina joku soittaa, että lähdetkö käymään Klub Elohuvissa. Totta kai. Juoksin ovelle. Ja raha löytyy sinne, mihin sitä halutaan laittaa. Onko tämä nyt niinku semmoinen, että sitten kun tämä on kuitenkin älytön määrä, niin sitten, että kuinka paljon tuohonkin on niinku sillä tavalla palannut sitä valuuttaa? Niin, tavallaan ylimääräistä valuuttaa. Tuossa olikohan Tuomas Heikkilän podcastissa, että 2010-luvulla Jypissä oli 3 valmentajaa. Niin oli. Ja nyt on ollut sitten tällä vuosikymmenellä vähän laskentatavasta riippuen 8 tai 9 valmentajaa. Ja kannattaa muuten käydä kuuntelemassa. Se oli sellainen niin kuin videokolumni. Kyllä. Aiheesta Tuomas Heikkilä ja Radio Keski-Suomalaisen tämmöinen kolumnipodcast, se oli kyllä erinomaisen hyvä, se oli muutenkin hyviä, niihin voin tulla itse palata siihen vielä myöhemmin tuossa. Kyllä. Mutta sitten niin kuin se, että nyt kun me sitten tultiin tähän ja mä ajattelin sillä tavalla, että kun nyt on Jusu, joka nyt niin kuin oli semmoinen valinta siihen, että saatiin niin kuin rahaa säästettyä ja sille oman kylän pojalle, mä tykkään Jususta ihan hirveästi, samoin. Mutta se vähän tuntuu siltä, että Jusulle annettiin aika mahdoton paikka tehdä tätä niin kuin jääkiekkoa siinä. Alkukausi meni silloin toissa kaudellahan se oli, niin meni hyvin. Se lähti hyvin liikkeelle se kausi. Kyllä, ja sitten se vaan niin kuin siitä se, niin kuin se lento ei vaan jaksanut loppuun asti.
Ja sen jälkeen sitten ruvettiin miettimään sitä, että mikä tämä uusi tuleminen oli siitä. Ja sitähän me sitten niin kuin mentiin siihen, että ruvettiin arpomaan, että ketä tänne oikein on tulossa. Mm. Ja nyt on nyt uusimpien huuja. Nyt mennään taas tästä huulista. Poljohattu pää. siinähän oli Olli Jokista puheessa, mikä on paljastunut nyttemmin sitten. Ja sen jälkeen sitten jossain vaiheessa rupesi se tarina tulemaan siihen suuntaan, että ruvettiin puhumaan siitä, että toi Rautakorpi Nieminen rupeaa tulemaan tänne suuntaan. Ja mä pidin sitten, että Rautakorpi Nieminen, että aika mielenkiintoista. Ja no ei mitään, Rautakorpi Nieminen sitten tuli. Ja muistatko, miten me reagoitiin siihen? Me oltiin erittäin skeptisiä sen suhteen, että miten tuonne vanha ukko sopii tähän systeemiin. Nykyiseen strategiaan, mitä on tehty. Niin, nykyinen strategia ja sitten se, että mitenkä tämä, niin kuin, että millä tavalla se pysyy niin kuin nuorten kanssa toimimaan. No se eka kausi meni sillä tavalla, kun vähän niin kuin meidän Nostradamukset ennustettiin siinä, tai minä ennustin, josta mä sain kyllä selkää. tuli nimittäin kommenttia aika raskaasti. Mutta sitten tultiin tähän kauteen. Ja sitten niin kuin, tässä ruvettiin pelaamaan ihan oikeasti ja joulua kohti mentiin, niin siellä oltiin niinku top nelosessa ja tuolla kävi meidän hyvä kaveri, niin Toppo kävi pyörähtään tuolla. Ja siis nätti sen Topi kävi sanomassa, että nyt näyttää kuule peli hyvältä, että nyt niinku neljä joukkoon kajahtaa, että tässä on kyllä se kuuluisa kalsareiden kuningas, eli Black Horse, musta hevonen. Ja sitten, mikä päivä se oli? 20. joulukuuta. Aamulla tulee tieto, että on tuo päävalmentaja irtisanottu. Ja sitten kun tässä rupesi niinku aukeamaan nämä hommat, ja sitten ruvettiin tätä spekulaatiota, mitä on kuullut radiossa ja mitä on tullut muualtakin, niin tässä oli aika mielenkiintoista se, että pelilliset esitykset ei, niinku, ei tai sitten että se pelille ei vaan riittänyt, että se ei vaan ollut riittävää se menestyminen siinä. Ja kyllä mä nyt ymmärrän sen, koska ekalla kaudella, koska tuo Rautakorpi on jäänyt noiden playoffien ulkopuolelle. Joo, se oli ensimmäinen kerta. Niin, ja sittenhän siinä oltiin jo vähän niin kuin teilaamassa sitä hommaa. Minäkin istuin taas jälleen kerran siinä vanhana pessimistinä ja vaikoskelaisen sähkömiehen poikana, niin olin siinä. Mutta sitten kun lähdettiin tähän kauteen puksuttamaan, niin oli mut, Ori oli vähän eri vedossa. Oli. Ja oli hyvännäköistä peliä. Joo, mä oon samaa mieltä, että peli oli hyvän näköistä ja siinä ennen kaikkea se tulos oli hyvä. Kyllä. Eli siinä saatiin parhaimmillaan, oltiinko me neljänsiä pistekeskiarvolla siellä, vai peräti kolmansia jossain vaiheessa, 1.7, melkein 1.8 keskiarvolla. Kyllä. Jossain siinä olisiko ollut 15 peliin. Mutta sitten sehän lähti siinä jossain 20 ensimmäisen toisen ottelun kohdalla, niin se lähti laskusuuntaan. Kyllä. Mikä mekin noterattiin? Me noterattiin se silloin, ja mä taisin laittaa silloin sen lukkopelin jälkeen WhatsApp-viestiä, että tällä valmennuksella suoraan välieräpaikkaan ei yllätä. Joo. Olin siinä pessimisti. Ja minä teilasin muistaakseni niin, sen, että mä laitoin sinne, että niinku joo. Mutta en silti olisi nähnyt tätä valmentajan irtisanomista, koska itse on taas Jukka Rautakorven joukkueita nähnyt sillä lailla, että se peruskunto haetaan kesällä, syksy reenataan kovaa ja sitten aletaan joulun tietämillä herkisteleen ja keväällä lähdetään sitten ottaa niin kuin sijoituksia taas sarjataulukossa. Niin nyt meiltä jäi se, tavallaan se tammi-helmikuu näkemättä, mitä sieltä olisi ollut tulossa. Nyt ollaan nähty 7 peliä sen 20. päivän jälkeen ja meillä on 2 pistettä. Me ollaan 7 pelin kuntopuntarissa viimeisenä. Saipalla on 4 pistettä. Kyllä. Ja se, että miten tämä nyt niinku tää homma niinku on oikein mennyt, niin tässä on nyt niinku semmoinen sekametelisoppa pyörittämässä sitä showta, että mä en oikein keksi, että miten tätä voi niinku ruvetaan miettimään, että eka oli sitten niinku näiden kaikkien juttujen mukaan, niin Hämäläinen palkattu tuonne Jypin päävalmentajaksi, joka oli ollut... Semmoinenkin puhu liikkuu. Kyllä, 1920 oli ollut... Losannessa tuon Peltosen Vilin kanssa oli ollut siellä ja siellä oli sitten toisena ollut Hölöniemen. Joo, Hölö oli siellä kanssa. Ja sitten tässä oli tapahtunut semmoinen, että hän oli hakenut siihen Jukureiden päävalmentajaksi, mutta jäänyt niin kuin yhden lehtijutun mukaan Opalle siellä kakkoseksi. Jonka jälkeen hänet palkattiin
nyt tämä on se huhuosio, hänet palkattiin Jyväskylään, ja sen jälkeen sitten hallituksessa olisi kävelty siitä asiasta vähän niin kuin seppäsen ylite, ja oltiin haluttu tämmöinen niin kuin sanottu, että vanha rajusti hyrräävä V8, eli rautakorpi tähän tilalle. No, hämäläinenhän sitten palkattiin kuitenkin, oli tullut 15.5. tuli se tieto, jossa hänellä on se lehtijuttukin täällä, mulla on se itse asiassa täällä olemassa, mikä tämä junioritoiminnan junioritoimintaa tulee, ja sitten täällä hänet paikattiin niin kuin taitovalmentajaksi ja kehitysvalmentajaksi sinne yläpäähän, eli oliko sitten 18-20. Joo, kyllä. Ja sitten hän täällä totesi, että mun mielestä mä en tätä ymmärtänyt koskaan ja mulla ei tarvi, mutta otapas hetki. Mä luen tämän ihan suoraan. Mikäs tässä nyt oli? Tämä on pikkusen kestää, anteeksi kaikille. Olemme olleet pitkään täällä Mikko Viitasen kanssa jo yhteydessä, vaikka aluksi ei ollut ihan tietoa, mitä tulen tekemään. Positiivinen lähtökohta on, että yhteistyölle nähdään tulevaisuutta. Eli onko tässä vaiheessa niin kuin ollut sitten semmoinen tieto siinä asiassa, että hämäläinen tulee töihin, se siirretään sitä, että sillä on soppari olemassa, halutaan seuraa ehdottomasti, mutta sitten keksitään, että okei, me tarvitaan tuonne noin, nyt me voidaan laittaa tuonne toi valmentaja. Kyllä. Ja Liikahan ymmärtääkseni on maksanut, jos minä olen ymmärtänyt oikein, tämäkin voi olla taas huhupuhetta, mutta Liika on maksanut hämäläisen palkaa. Niin, Jyp-Liika. Niin, Jyp-Liika. Siihen, ja sitten se on junnuille tehnyt mun mielestä niin kuin pääosin niitä hommia siellä. Koska sitten olisi niin kuin joutunut juniori-ikäluokat, se olisi maksanut se niin sanottu seuramaksu, mikä on taitaa olla, no en viitte sanoa paljon, mutta niin, se on aika paljon, niin se olisi kohonnut lisää, koska kyllä. Sitten olisi tullut lisää palkkaa tuohon maksettavaksi tuolle junnuille. Ja sitten niin kuin hämäläinen jäi sinne. No nyt sitten, kun tässä saatiin tämä homma päätökseen, ja se oli silloin 20. päivä aamulla, 9.15 oli ollut tuossa isommassa neukkarissa ylhäällä tai isommassa aitiossa palaveri. 9.30 Pönö Heiskanen oli se uusi päävalmentaja. Ja mitä seuraavaksi tapahtui? Niin sitten tuli tämä kuuluisa, tämä Instagraminkin julkaistu. Että positiivista ja hauskaa. Niin, ruvetaan pitämään hauskaa. Ja hämäläinen hyppää sitten junnupuolen valmennuksesta siihen apuvalkuun. Kyllä. Ja ihan looginen jatkumo, jos hämäläistä on kaavailtu Jypin liigajoukkueen valmennukseen. Juuri näin. Sitä me ei tiedä, mutta tämä on, niin kuin, tämä on sanottu ääneen niin monta kertaa tällä, että nyt niin kuin, voidaan tätäkin asiaa niin kuin spekuloida. Joo. Ja hämäläinenhän on puhunut itse siitä, niin nyt kun alettiin tästä hauskan puhumista puhua, niin tästähän nyt ollaan ajettu tätä pelipaiketonta ja tätä tämmöistä havainnointia ja Non-lineaarista pedagogiikkaa. Kyllä. Sitä on ajattu mun mielestä niin kuin viimeisen 4-5 vuotta täällä Jypyjunnuissa hyvin vahvasti sisällä. Kyllä. Joo, ja mä siihen perehdyin jonkun verran, ja sitähän on itse asiassa kihupuolella, niin siitä löytyy aika paljon erinäisiä juttuja tuolta internietistä. Että pitää kyllä niihin perehtyä vähän tarkemmin. En tässä tähän jaksoon valmistautuessa kerinyt vielä sitä kovin syvällisesti sisäistämään sitä ideaa. Niin, mutta se on se, että peritään niin kuin se havainnointi, että käytännössä se, että pyritään asioihin reagoimaan ja sitten ne mallit, että lähtökohtaiselle keskustelulle aina on sitten peli on mysteeri. Eli peli on mysteeri, me voidaan tietää, mitä siinä seuraavaksi tapahtuu ja meidän pitää olla valmiina kaikkeen ja sitten meidän pitää niin kuin oman ajatuksen voimalla tehdä osata tehdä ne päätelmät. Ja sitten kun harjoitellaan pelinomaisesti tämmöisessä avoimessa tilassa, rajataan esimerkiksi jotain juttuja pois siitä, että ei saa tehdä maalin muuta kuin maalin takapuolella tai vanha-aikaisella. Tämmöinen juttu, että siitä viedään joku yksi elementti pois. Tämä voi olla väärin tässä ja me saatetaan pian korjatakin. Ja korjatkaa niin, ihmeessä, jos ollaan väärässä. Mutta siinä on se peliomaisuus koko ajan, että se on mun mielestä hyvä lähtökohta tälle hommalle. Joo. Ja tätä nyt on niin kuin viety eteenpäin ja sitten kun täällä siinä on myös, ja hämäläinenhän on tämän puolesta niin kuin puhunut esimerkiksi, ja sittenhän hämäläinen tuli nyt tässä ulos justiinsa sillä, että mikä sitä oli tämä lehtijuttu, mitä hän siinä 25.10. viime vuonna Keskisuomalaisen haastattelussa, niin täällä oli muutamia kommentteja Tommi Hämäläisiltä, jotka minua vähän huolestuttaa, eli
tämmöinen kommentti, että Hämäläinen sanoi törmänneensä huippu-urheilussa jatkuvasti siihen, että vain voittamisella on merkitystä. Ja hän haluaa ravistella tätä ajatusmaailmaa. Ja jos me puhutaan kilpaurheilusta, niin kuin SM-liiga on minun käsittääkseni kilpaurheilua, niin jokainen jengi lähtee sinne voittamaan. Mm. Ei sinne kukaan, ei edes Saipa lähde sinne, että me pelataan sijoista 10-15. Ei lähde. Mm. Se on, tämä on vahvasti ristiriidassa tämän kilpaurheilun kanssa. Meinaa mennä tunteisiin, pakko sanoa. Se on aika mielenkiintoinen siitä, että jos me niinku tullaan katsomaan hienoja suorituksia siitä. Mm. Mä ennemmin täytyy kyllä sanoa ihan suoraan, että jos täällä pelataan semmoista toisteista vanhan liiton limaträppiä keskialueella ja Jyppi porskuttaa voitosta voitto, niin Arapasoko katsomassa onnellinen, enemmän onnellinen kuin siitä, että meillä tulee jotain hienoja suorituksia. Meillä on 23 Juha-Matti Aaltosta tuolla, jotka sooloilee hyökkäys sinisen päällä. Ja odottaa sitä syöttöä. Niin, ja sitten sitten se, että niin kärjistetysti, mutta sitten tämä toinen vaihtoehto oli se, että mikä siellä oli se Juha-Matti Aaltos-kommentti siinä? Missä se nyt oli? Niin, tuossa ne pitäisi ymmärtää. Joo. Jääkiekkoilijat, he esiintyvät ihmisille ja silloin pitäisi esiintyä aika hienosti totta. Me pyrimme nyt luomaan ympäristö, missä pelaajista voi tulla osaavia ja luovia. Sitä kautta voi olla, että kaukaloihin tulee vähän lisää Juha-Matti Aaltosia. Se on hieno asia, että sinne tulisi taitoa. Mä nautin suuresti. Juha-Matti Aaltonen on huikea. Meillä oli tässä yksi huikea talentti, niin kuin kiekollisesti viihdyttävä pelaaja. Ja toivon, että heitä on edelleenkin tulevaisuudessa joukkueessa muutamia. Kyllä. Mutta se, että tähän tämä nyt sanoo. Täällä on kommentti myöskin, että jos huippu-urheilussa vain voittamisella on merkitystä, niin silloinhan esimerkiksi tällä kaudella 14 liikkajoukkueen tekemisellä ei ole mitään merkitystä, kun ne eivät mestaruutta voita. Pitäisikö se kabinetissa päättää, että tänä vuonna Tappara voittaa ja ensi vuonna Ilves voittaa ja muut vaan pelailee? Niin tai tekee hienoja suorituksia. Tai tekee hienoja suorituksia, jotka viihdyttää yleisöä häviämällä joka ilta. Tämä logiikka niin tässä taustalla, kun tämä on voittoa tekevä organisaatio. Kyllä. Tai niin pitäisi olla semmoinen, jolla niin koetettaisiin vähän niin sitten saada tuonne niin viiva alle jotakin. Ja esimerkiksi useat onnistuu siinä, Kärpät, HIFK ja muuta. Okei, nyt voi mennä siihen keskusteluun, on isompi talousalueita ja niin poispäin. Raumalla on asioita tehty tietyllä tavalla, jotta saadaan tulevaisuutta ja rahamassia turvattua. Mm. Ja nyt niin sitten, niin, tämä on semmoinen, että mä antan vähän niin sitten, että millä tavalla tätä nyt, niin kuin, jos lapset pelaa esimerkiksi tuolla, no äsken mun poikani jäi siihen pihalle pelaamaan naapureiden kanssa tossulätkää siinä. Kulhuutin, 3-2, ei joku 3-3, se yksi maali, sitä ei hyväksytty. Niin pitäisikö mun mennä sanomaan niille pojille siihen, että hei, anteeksi, mun mielestä tuossa oli hieno suoritus äsken, kun sä otit kopin tuosta noin. Ja sitten se, että se on se merkkaava tekijä, ei se, että paljon niin esimerkiksi naapuri Smöget voittaa toisen puoleen Smöget. Niin kuin siis jotenkin, tämä on mun mielestä niin kuin hyvin erikoinen lähestymättömyys, että onko tämä nyt sitten niin kuin kieliposkessa annettu vai onko tämä jostain keskisuomalaisen annettu keskisuomalaiseen 85-10, että niin onhan tämä hämmentävää. On todella hämmentävää. Ja sitten kun tänne on heitetty esimerkkinä, että Tommi itse on tykännyt takavuosina katsoa Barcelonan futismatsia, vaikka Barcelona niitä hävisikin, koska pelaaminen oli äärimmäisen kaunista ja sillä oli Tommille iso merkitys. Barcelona pyörittää miljardiluokan budjetilla sitä kioskia. Niin. Ja mä en näe, että tätä voitaisiin niinku suoraan peilata tähän Jyväskylään tai edes liigatasoon. Ja sitten täällä viimeinen lause, minkä on korostanut, että voisiko jääkiekkoon urheilemiseen ja esiintymiseen liittyen muitakin merkityksiä kuin voittaminen. Meidän mielestä voi. Ja tässä mennään mettään niin, että tärinä käy. Minun mielestä ei voi. Anteeksi, että tuohdun. Niin, siis just näin. Ja sitten, kun tässä taustalla, minkä takia me tätä asiaa nyt tälleen käydään niin kuin lävitte, niin on se, että niin kuin tässä on osa sitä ideologiaa, koska tämähän tämmöinen kaveri nyt on meillä apuvalmentajana siinä niin liigassa. Ja tämä ei taas Jypin strategian kanssa kyllä keskustele ollenkaan. Ei. Jos täältä katsotaan, niin mitä täällä on strategiassa, niin täällä kyllä Jyppi pyrkii strategiallaan menestymään.
kyllä. Ja Tommi Hämäläinen antaa pääsi päinvastaisen lausunnon tässä lehdessä. Niin ja sitten toisaalta tällä hän on kyllä junioreiden hommissa ollut ja sitten niin liikassa nyt, mutta niin kuin samaa koitetaan. Tässähän kuitenkin sitten tuli ulos toi Seppanen silloin sillä tiedotteella, että koko seuran läpi menevä linja on samanlainen. Joo, ja se on täällä strategiassa myöskin linjattu, eli tämä lähtee JYP junioreista JYP Jyväskylä Oy:n liikatasolle asti. Joo. Sitten jos mennään tuosta Hämäläistä, niin sitten myös sinne junioripuolelle Nekkula Tommi palkattiin vetämään sitä, eli urheilujohtajaksi junipuolelle. Sitten on Iiro Sutinen, eli Sutinen on, tuli siihen nuorempaan päähän tekemään periaatteessa samaa, mitä tuo Hämäläinen. Ja, sen jälkeen täällä on käynyt Jyväskylässä sitten puhumassa myös, vahvasti väittäisi, että varmaan Sutisen isän kautta, kun siellä on legendaarinen Timo Sutinen ja hänen hyvä ystävänsä Alpo Suhonen, forssalaiset kaverukset siinä, niin meillä on käynyt myös Alpo Suhonen puhumassa tästä niin kuin sitä semmoista, että tästä, että miten niin kuin, miten ihmistä pitäisi niin kuin nähdä ihmisenä ja kaikesta ihmisyydestä ja tämmöisestä, että nämä alkaa niin sillä tavalla, että mä Alpo Suhonen oli NHL:ssä kuitenkin apuvalmentaja. Kyllä. Arvostan ihan suuresti, mutta samoin. Sitten nämä tämmöiset niin kuin keskustelut nyt jääkiekon ympärillä, niin nämähän karkkaa aivan semmoisiin sfääreihin, että tässä ei ole niin kuin oikein semmoista, niin kuin mun mielestä mä en ymmärrä enää. Onko niin kuin siinä, että kun mä oon luullut, että pallopeleissä, tai varmaan nykyään on se, että tietty toisteisuus, niin kuin esimerkiksi juniorileijonapelastossa justiinsa silloin parhaimmillaan, niin sehän oli sitä vanhaa, kun on meidän peliä siinä hakattiin. Toisteisuutta tulee, otetaan joukot kasaan ja lähdetään niin kuin ylöspäin menemään siitä ja pelataan sitä trappia keskialueella. Jos se peli pyytää, että pelataan pystyyn, niin sitten mennään pystyyn. Tai sitten mennään ylöspäin karvaamaan ja jossain vaiheessa taas tolppaakin olla siinä tolppatrappiakin, jos ihan sivusilmällä katsoo. Mutta niin kuin nyt mennään jo semmoiseen, että mitä me niin kuin tehdään tässä, että mitä, että niin kuin tämä alkaa olemaan tosi tämä ajatusmalli, niin me mennään niin korkeen lentosuuksiin tässä, että me puhutaan siitä, että niin kuin varmasti osa niin kuin esimerkiksi nuorista, ja kun tässä koetetaan kuitenkin nuorista varmasti tavoitteena on liikassakin, mä väittäisin, että se omien junioreiden määrä kasvaa. JYPillä on strategiassa 50%. 50%. Kyllä. Yli 50%. Omavaraisuusaste nousee pysyvästi. Niin, eli käytännössä tarvitaan, niin sitten lähdetään niin kuin menemään tuota noin, ja mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Tarkoittaako se sitä suoraan sieltä niin kuin kiekkokoulusta aina koko junnupolun lävitte veetään siitä, vai tarkoittaa sitä, että tullaan B, tai tuleeko sitten, että se on 4 vuotta ollut seurassa, ja se on se kuuluisa B-junnujen jälkeen. En tiedä. Mutta niin kuin sitten se, että niin kuin tämmöisellä sapluunalla niin kuin vedetään sitä niin kuin lävitte. Se on mun mielestä niin kuin, tässä on semmoisia avoimia kysymyksiä niin paljon, mitä niin kuin, ei vaan yksinkertaisesti, niin kuin, mä en vaan niin kuin ymmärrä, eikä varmaan moni muukaan. No, mä luulen, Heikki, että me ollaan liian vanhan koulukunnan ukkeleita jo tässä hommassa. Niin. Mä ymmärrän sen, että lajin evoluutio, se kulkee eteenpäin vääjäämättä. Ihmislähtöisemmäksi toiminta muuttuu joka puolella, on se sitten koulumaailmassa, yrityspuolella. Ja miksei urheilussakin, totta kai. Siellä pitää ottaa ihmisiä enemmän huomioon. Tässä ollaan siihen peilaten oikealla polulla. Kyllä. Mut tässä on niin paljon taas sit kaikkea semmoisia, mitä tosissaan minäkään en ymmärrä. Niin. Että meille, jossain vaiheessa oli puhetta tuossa, että Veke tulisi käymään tässä ja täytyy se Veke pyytää pyörähtää. Joo, oli mukava, että Veke tuli suonykäiseen hihasta ja sanoi, että hän voisi tulla kertoa lisää tästä pelipaikattoman jääkiekon. Se varmasti liittyy vielä tähän havainnointiin ja kaikkeen tämmöiseen muuhunkin. No joo, kyllähän Vekellä oli taas siellä junioripuolellakin, niin kuin ennen sitten tätä urheilutoimenjohtajaa, niin oli vakanssi. Eli Vekellä varmasti on aika hyvää syventävää tietoa tähän hommaan ja mielellään kyllä otetaan herra tähän sitten. Mutta sitten niin kun tässä puhutaan just siitä semmoista asioista nyt, että pitää havainnoida ja muuta, ja sitten kun se näissä pallopeleissä on se toisteisuus ollut se juttu, että pelataan aika pitkälle aika toisteisesti ja sitten niin kun ne tietyt kaavat toistuu siellä ja ei niinkään reagoida, vaan pyritään ennakoimaan asiaa, koska reagointi on niin kun jo... Silloin ollaan myöhässä. Silloin ollaan myöhässä aina. Niin sitten kun tässä nyt niin kun se ajatusmalli, miten se menee, että meidän pitää reagoida johonkin juttuihin siinä, niin mistä ne, niin kun ne jos se niitä malleja saa, niin kun ne mallit pitää oppia itse, niin varmaan moni semmoinen, mä oon sanonut ennen sitä aina sitä, että moni lapsi, tai niitä on vähän semmoisia lapsia varmasti, tai
ei nyt varmaan vähän, mutta aika harva varmaan on semmoinen, niin kuin, että ne pystyy niin kuin niillä on siis kyky oppia tuon jutut. Mm-hmm. Että halutaanko tässä nyt sitten niin kuin karsia niistä junnupelaajistakin sitten ne parhaat tällä systeemillä. Mutta, no, mutta kun ne muutenkin tuppaa tulemaan sitä läpi, jos ne on oikeasti hyviä. Kyllä, juuri näin. Joo, ja sanotaan, että jos junioreita on määrä X ja siitä ehkä heitä nyt hatusta, täysin hatusta, 10% on niitä pelaajia, joilla riittää se tavallaan se oivalluskyky siihen, että he havainnoivat sitä peliä siinä lennosta, kun sitä tapahtuu. Kyllä. Mutta sitten se 90% luistelee selkä suorana siellä ja ihmettelee, että mitä täällä tapahtuu. Ja ehkä siitä karsitaan sitten se 10%, jotka muodostaa sen yli 50% siitä omasta pelaajatuotannosta. En tiedä, mutta ainakin oma poika, kun pelasi Jypissä ja valmennus oli hyvää, oli tosi hyvää. Olin niin kuin tyytyväinen sekä Jypin täällä Jyväskylän päässä että Laukaassa. Mutta kyllä meidän Viljo hetkittäin oli vähän hukassa siinä, että mitä tässä pitäisi seuraavaksi tehdä. Ja siellä näkyy tämä strategia, että mennään positiivisuuden kautta ja näin, eikä moitita. Ja se oli, minä näin, että se oli U8, U9, U10 ikäluokassa oli hyvä tie. Kyllä. Että annettiin posia ja vähän haastettiin siinä. Varmaan oltiin tämän homman alku taipaleella, että haastettiin, että hei, että miten sä olisit voinut pelata toisin tuon tilanteen. Että nyt se päättyi tähän. Mitä olisi pitänyt tehdä toisin, että se olisi päättynyt eri tavalla. Mut kyllä se on, uskoisin, että se on pieni prosentti, joka sen omaa sen kyvyn ja sen tavallaan sen pelisilmä, tai mikä kehittyy ehkä pelisilmäksi sitten tulevaisuudessa, että he pystyvät tekemään nopeasti niitä havaintoja siellä kentällä, kun peli virtaa. Ja sitten jos mennään kilpakiekkovaiheeseen, niin sitten kun siellä muut joukkueet rupeavat vetämään erilaisia avauksia ja muita, niillä on niin kuin sellaisia selkeitä kuvioita, mitkä on tehty, on erilaiset avaukset, erilaiset karvaussysteemit, ja sun pitää vaan niin kuin havainnoida siinä. Niin siinähän tulee niin kuin väistämättä semmoinen ongelma, että siinä tulee se vastustajalta tulee se pelin toisteisuus. Ja sitten jos me vaan havainnoidaan sitä peliä, tämä on karkea esimerkki, mutta me vaan havainnoidaan, että mitä siellä tapahtuu, ja sitten mennään sinne. Niin pahimmassa tapauksessahan sinne rynnistetään sitten kiekon perään kaikki. Mm-hmm. Niin sanottu kiekkokiima. No niin, eli sitten mennään niin kuin aropuput tai poikamiespaarissa tai mitä näitä hienoja sanoja on, niin painetaan jatkuvasti siellä sitten sen kiekon perässä menevään vaan. Eli sitten tulee semmoinen hullunmylly. Pahimmassa tapauksessa. Että niin kuin missä vaiheessa tullaan sitten siihen tilanteeseen? Anahan sanoi meille tuo Turunen, että niillä on niin kuin peruspallopelien tämmöiset niin kuin lainalaisuudet käytössä ja hyvin vahan piirretään taululle. Mm. Mutta onko siellä semmoisia junioreita, kuinka paljon Jypi omia kasvatteja tai ketkä on käynyt tämän systeemin läpi vai onko siellä esimerkiksi sillä tavalla, että siellä on tullut semmoisista paikoista, että siellä on ollut pelipaikat, siellä on niin kuin opettu kuvioimista, siellä on pakkipakkia syötetty ja haettu alhaalta ja painoton hakee pystyä ja kaikkea tämmöistä. Tuokin mielenkiintoinen kysymys. Niin, sitten se, että voidaanko me sitten lähteäkin se toisinpäin tekemään tämmöinen asia, että sitten kun sä tiedät nämä tietyt pelien lainalaisuudet siinä ja sun ajatusmaailmassa on ne tietyt semmoiset olemassa, että kyllä kun mä haen tähän laitaan, niin se kiekko tulee tähän näin. Vai että niin sen jälkeen siirrytään tämmöiseen niin kuin ajatteluun, että sitten vaan niin kuin ollaan luovia. Vai ollaanko tässä semmoisessa tilanteessa sitten, että se kun siinä on jo jossain vaiheessa parkitettu sinne aivoihin semmoinen palikka, joka sotkee sen luovan ajattelun. Nyt menee jo niin korkealle tosiaan. Setä Sigmund voisi. Tämmönen. mietin vaan, tämä on tämä ajatusmalli tosi semmoinen niin kuin erikoinen. No, miten kun me lähdetään tuommoisesta, kun meillä on tämmöinen idea täällä taustalla, joka virtaa tästä koko tämän seuran lävitse. Sitten meille jysäytetään rautakorpi valmentajaksi. Mä voin ottaa siihen omia havaintoja tästä. Otapas hetki, missä se oli. Tuolla. Viime kausi, kun Juka Rautakorpi aloitti Jypin valmentajana. Kausi oli katastrofi. Sen myöntää kaikki. Sen sanoi Jukka Seppänen Keskisuomalaisessa. Minä allekirjoitan täysin tämän. Varmaan Rautakorpi allekirjoittaa itsekin sen. Kyllä. Ville Nieminen. Missä oli joukkueen tasapaino? Meillä oli 5 eniten tehtyjä maalia ja 13 vähiten, tai siis eniten päästettyjä maaleja. Eli meidän hyökkäys pystyi tuottamaan, mutta meidän puolustus vuoti kuin seula.
Että Jukka Rautakorpi ei ehkä saanut päivitettyä pelikirjaansa tämän strategian mukaiseen peliin viime kaudella. Tällä kaudella se ehkä minun näkemyksen mukaan se parani paljon. Se muuttu. Tästä me ollaan samaa. Tästä on niin kuin muutkin ollut se havainto ollut siitä, että nyt niin kuin siirryttiin se... Tämähän oli viihdyttävämpää tämä kausi. Mehän olimme ihan vitu... Anteeksi. Sanotaan vitu fiiliksissä. Kyllä. Mutta silti tällä kaudella 10:nneksi eniten tehtyjä maaleja. Eli maalin teko romahti. Ja päästettyjen maalien määrä vaan kasvoi vielä edellisestä kaudesta. Eli puolustuspää vuoti edelleen enemmän. Tällä hetkellä meillä on 3,05 maalia per ottelu omiin keskiarvo. Ja Kalpa-pelissä oli hyvä esimerkki, vaikka nyt oltiin Mikko Heiskasen valmennuksen alla. Olisikohan ollut Kalpan kolmas maali. Kalpa kääntää keskialueelta, Jypin molemmat pakit menee vaihtoon. Vai olisiko ollut hyökkäjät, kaksi hyökkäjää, mutta kaksi Jypin pelaajaa kuitenkin luistelee vaihtoon. Ja kolme on omassa hyökkäys päässä. Kalpa kääntää keskialueelle 3-0 hyökkäyksen ja kappas vaan, kun ne tekee maali. Siellä ei ollut yhtään kaveria pelijällä. Eli siinä ei reagoitu tai pelipaikat ei ainakaan ollut pelipaikattomasti. Siinä ei nähty, mihin se peli menee. Noitahan nyt tuommoisia käy, siis no, tuolla junioreissa käy aika, kyllä. Se on tämmöinen junioriluokan juttu, että niin virheitä käyntä, vaihtovirheitä niin älyttömästi. Että. Ja jotenkin nyt itsellä on semmoinen, tämä on nyt ihan puhtaasti fanin näkökanta, mutta kyllähän se meidän puolustus nousee raikkaalla jalalla aika korkealle, jolloin näitä vastahyökkäyksiä taas sitten kääntyy meille. Ja onko se syy tai osa syy siihen, että miksi meillä on niin paljon päästettyjä maaleja per peli? Nyt viimeisten pelien aikana. Niin. Tällä kaudella ja viime kaudella. Niin se voi, mutta nyt mitä mä oon huomannut tässä, kohta voin keskustella enemmän niistä Heiskasen potkuistakin, mutta Rautakorven potkuista, mutta niin se, mikä mä oon nyt huomannut tässä, niin tähän on tullut elementtejä lisää, mitä on puhuttu tuolla junioripuolella, eli tuo jalalla keskialueen ylite, ei anneta kiekkoa pois, eli kiekko on vallan väline, ja sitä pyritään pitämään niin kuin mahdollisimman pitkään siinä, ja se sitten, ja pyritään niin kuin haastamaan ihan älyttömän paljon, että tuossa tuli niitä semmoisia niin kuin vähän epätyypillisiä, ei rautakorpimaisia noita, että lähdettiin haastamaan niin kuin 4 trappia, 2 kaveria lähtee luistelemaan sitä lävitse. Niin ainakin minä olin näkevinen näin, että korjatkaa joku, jos on eri mieltä, mutta niin kuin mua vähän hämmenti tuossa ja mä soitin yhdelle tutullekin ja sanoin, että kyllä sä vähän niin kuin hänenkin mielestä oot oikealla asialla siinä. Että näkyy, että koitettiin niin kuin luistella läpi siitä ja viimeisenä tekona, mitä tehdään, niin heitetään korkeintaan päätyä. Jos heitetään päätyä, niin heitetään korkeintaan itselleen sen verran määrämittainen sinne, eli määris, että pääsee itse sinne. Kyllä. Eli nämä on just niitä elementtejä, mitä siellä junnuissakin on tehty ja nyt niitä halutaan tuoda tänne liikaa. Niinpä. Se, että tuossa sulla oli noita faktoja, mutta sitten jos miettii, että me palataan vielä tähän näin, että sitten kun ne potkut tuli, niin tässä oli ihan mielenkiintoisia hommia mun mielestä niin kuin se, että kyllähän se peli kuitenkin oli kehittynyt, mutta sitten niin kuin nyt kun Heiskanen sitten jäi tuohon valmennukseen, eli nyt kun on vapautettu töistä, niin tai kukaan ei saanut potkuja, vaan sanoi, että heidät on vapautettu työtehtävistä, niin Rautakorpi-Nieminen, niin sitten kun tämä uusi kolmikko tullut tuohon, niin alkuun esimerkiksi mä katsoin sitä niin kuin ihmisten elekirjan kertoo aika paljon. Heiskanen oli tosi hermostunut. Kyllä. Pönski oli aika hermostunut tuolla ja niin kuin ympärillä varmaan niin kuin vaahtoi siinä ja söi purkkaa siihen suuntaan, että varmaan niin kuin hampaat irtos tuolla, kun hakkas menemään oikein kunnolla. Ja sitten niin Hämäläinen veti eestakasi aitio siinä. No okei, sitä niin sanottu kolmas valmentaja tuohon, niin palkattiin vasta nyt ja se oli mun mielestä oikeasti aika hienokin palkkaus. Kyllä, hyvä haku. Kyllä, Hade Haataja. Niin se jotenkin nyt on mennyt tämä tilanne vähän toisinpäin tässä, että nyt on vähän niin kuin se, eilen oli ainakin niin hämältä, että se oli se vaihtoaitio vähän rauhoittunut. Pönö oli rauhoittunut, eli kun Pönö on tullut ulos näillä kommenteilla, niin
niissä on ollut aika rajuja kritiikkiä niin kuin pelaajia kohtaan. Ja sitten todella se, että onko ne ollut siitä, että kun mies on saanut, siis tämä on spekulaatiota kanssa taas kelleen, mutta kun sä oot savolaismies, niin savolaismies letkauttelee semmoinen. Mm. Mulla on työkaverina yksi savolainen, ja niin se, mä hänet niin kuin ymmärrän, niin sitten hän sanoo, että nyt me pitää hauskaa. Mm. On lähtenyt tähän näin. Ja vaikka hän ei ole välttämättä ehkä tarkoittanut sitä sillä tavalla, mutta tuommoisessa herkässä tilanteessa, kun susta tulee päävalmentaja ja sä jäät ainoana tuohon noin, niin onko miettikö pönöä sitä ulostuloa niin pitkälle siinä? Niinpä. Olisiko siihen pitänyt palkata nyt se kuuluisa viestintäkoulutus jostain, tai sitten niin kuin sanomaan, että menet sanomaan, että joo, niin minä olen uusi päivävalmentaja ja jatka näistä tehtävissä ja katsotaan, miten tässä hommassa käy. Niinpä. Hyvin neutraalisti. Kyllä. Viedä sitä asiaa eteenpäin. Joo, se oli minun mielestä se oli huono se ensimmäinen pönön ulostulo siinä Instagram-haastattelussa. Et siinä olisi pitänyt olla joku filtteri ennen kuin se julkaistaan. Niin, ja nimenomaan tämän hauskan pidon suhteen, koska siitä nyt sitten on revitty kyllä tuolla otsikoita ympäri Suomea. On. Ja sitten niinku se juttu, mikä mua on niinku vielä siitä, että niinku sitten seuraavassa heitettiin vähän niinku se pelaajat sinne pussin alle. Se oli mun mielestä tosi ihmeellinen siinä. Oliko se taktinen teko? Mm. Koska niinku, musta tuntuu, että kuitenkin Rautakorvella oli omat kannattajansa tuossa porukassa. No näin minäkin uskon. Niin, että mikä tässä niin kuin hommassa on silleen ollut, että niin kuin se, että ykköskorin pelaajat sen jälkeen, kun Rautakorpi sai potku, rupesivat kiukuttelemaan heti välittömästi. Kyllä. Jerry. Niku. Niin, Jerry menetti hermosa siinä, niin kuin siinä jukuripelissä ihan totaalisesti. Mm. Oli se Kovarčík siellä laajassa, ja mä en ole nähnyt kertaakaan tällä kaudella vielä tapahtuneen sillä tavalla. Mm. Että mikä se stressireaktio sillä siinä niin kuin sillä oli, niin se oli jotenkin, siis, se oli todella hämmentävä. Kyllä. Sitten Honka paisko mailaa siinä. Joo. Ja sitten niin kuin, jotenkin tässä vielä paistaa se, että, niin kuin, että mitä siellä joukkueen sisällä niin kuin on, niin kuin, oli tapahtunut, koska nyt kun meillä ottaa tämän viimeisimmän käänteen tähän näin, niin Roopalta otettiin natsat pois. Tai Roopa luovutti ne vähän lähteestä riippuen. Niin, ja tämä on mun mielestä mielenkiintoinen homma, koska jos sä oot joukkueen kapteeni, jos sulla on semmoinen tilanne, että sä niin kuin, siis siinä, ja se ei välttämättä se, mä, niin kuin mä sanoin tuossa jossain meidän podcastissa, että nyt on tulitukea Roopalla, että nyt on niin kuin semmoinen joukkue, jota pitää johtaa niin kuin edestä. Kyllä. Ja hyvä, että siellä on Erosta olemassa, siellä on Vainio olemassa. Mutta sitten se, että niin kuin, mitä se Roopa on nyt tehnyt siellä, se mulle vaan herää semmoinen, että nyt Roopa on ollut jollain tavalla ehkä liittyneenä jopa tähän hommaan, että onko Roopa sitten ollut sitä niin kuin Rautakorpea vastaan jollain tavalla. No tällaisiakin huhuja vahvoja liikkuu tuolla. Niin, sitten se, että sä niin kuin mä ymmärrän se, että tuo Eemeli Suomi luovutti nuo kapteeninatsat pois tuossa kauden alla. Mm. No mun mielestä Eemeli Suomi ei koskaan ole niin kuin sillä tavalla kapteeni, mutta jos sä kesken kauden luovutat ne pois siitä. Ja sitten kun taustalla on se, että sä oot tullut Jyväskylään aikaisemmin, sä oot pelannut yhden kammokauden täällä, saanut siitä hyvät diilit. Sen jälkeen sulla ei ole vähän ollut alamäkeä enemmän siinä hommassa, peli on jo kulkenut. Niin hyvin helposti ihmismieli ajattelee sillä tavalla, että onko tämä, minä olen hyvä pelaaja, miksei minua arvosta. Niinhän se on työelämässäkin. Totta kai. Minä en saa lisää palkkaa, se on niinku muiden vika. Niin on. Sen jälkeen sä rupeat miettimään, että nyt tässä näin, niin kun me on löydetty nämä syylliset, niin nyt me nakataan sitten tästä näin, niin jos me vaihdetaan tuo pääkootsi pois tästä hommasta, tai me niin kuin ruvetaan tässä nyt niin kuin tekemään semmoista työtä, että me halutaan eroon tuosta ja halutaan niin kuin raikasta, niin ajaako se minun asiani eteenpäin? Mm. Tämä on tosi karua sanoa tällä tavalla. Kyllä. Mutta siis tämmöinenkin on mahdollista. Tämmöinen on mahdollista. Ja kun meilläkään ei ole siitä mitään faktaa. Niin, ja sitten nyt otettiin natsa pois, ja nyt jos ei noita junnukisoja olisi ollut, niin nyt oli päässä, oliko se eilen kakkos- vai kolmoskentässä, mutta vähän peliaikahan Roopalla on vähentynyt koko ajan. On ja siitä, vähentynyt. Ja sitten siitä puhutaan koko ajan, että se on sinne Kiekko Espooseen lähdössä, mikä varmaankin pitänee paikkansa. Mm. Ja sitten se, että mua harmittaa hänen puolestaan semmoinen, että jos tämmöistä on tapahtunut siellä joukkueen sisällä, niin se, miten sä omia työkavereitasi katot silmiin siellä? No niinpä.
Että niin kuin siis kyllähän kaikki sanoo, no, ne jätkät on ammattilaisia. Joo, niin varmasti jätkät on ammattilaisia, mutta jos joku puhuu paskaa musta tuolla selän takana tuolla meillä töissä ja ajaisi mua koko ajan pois tuosta firmasta, ja sitten se niin kuin, mut poistettaisiin sitä firmasta ja selkeä, olisi sellaisia, jotka olisi tykännyt musta, niin minkälaisen valon se ihminen niin kuin joutuisi siinä. Ja ammattilaisuus ei poista sitä, että ollaan myös ihmisiä. Niin, että niin kuin siis tässä on semmoisia niin kuin piirteitä tässä hommassa, että tota mutta mitä hyvää tästä nyt on sitten seurannut, on se, että Eronen tuli ja tuli fanien ulosmarssi. Kyllä. Molemmat pääty katsomaan, mutta oli niin hiljainen TV-lähetys, oli, mä olin itse Mikkelissä, niin oli hiljaisin TV-lähetys, minkä mä oon ikinä nähnyt siitä. Ja oli hiljaisin jääkiekkoottelu, mitä on ikinä nähnyt. Jopa junioripeleissä silloin, kun poika pelasi, niin oli enemmän meteliä kuin kahdessa ensimmäisessä erässä Hippoksella. Kalpa-fanit. Suuri hatunnosto, pitivät jatkuvasti kyllä hyvää rytmiä yllä, mutta ei se yksi kulma 50-100 henkeä, niin ei se nyt sitä hallia oikein sytytä eloon. Sitten kun rumpuryhmä ja hurrikaanisydän tuli takaisin kolmas erä, niin johan oli meininkiä. Mm. Ja sitten tässä, mitä niin kuin Eronen teki tässä, mitä hyvin epäjyppityypilliseen tapaa, niin Eronen on ymmärtääkseni ottanut puhelimen kouraa, vastaillut faneille. Otti suoraan yhteyttä hurrikaani sydämeen ja pyysi anteeksi. Niin. Mm. Onko se kapteenin rooli olla faneihin asti yhteydessä? Mun käsityksen mukaan kapteeni joukkueessa on joukkueen ääni valmennuksen suuntaan, tuomareiden suuntaan. Mutta hyvä, että Eronen otti puhelimen kouraa. Siis iso hatunnosto Eroselle siitä. Ja se haastattelu, jonka Teemu antoi sen kalvapelin jälkeen, niin siinä oli tunnetta. Kyllä. Itku silmässä kaverilla. Ja se taas sai minut huolestumaan siitä, että mikä se joukkueen tila on. Ja ennen peliä Eronen antaa haastattelu, Eronen katsoo kameraa aina näin. Eronen katsoo. Nyt Eronen katteli alaspäin, mietti hyvin tarkasti, mitä sanoo siinä, mikä on tärkeää tuommoisessa viestinnässä. Kyllä, kriisiviestinnässä. Kyllä. Ja sitten se ennen peliä tullut haastattelu. Minä olen nyt kapteeni ja nämä ovat joukkueen sisäisiä asioita. Mm. Niitä ei avata tässä, vaan nyt me menemme eteenpäin. Just näin. Helvetin jämäkkä. Kyllä. Tämmöisiä ulostuloja sitä kaipaisi niin kuin enemmänkin tässä, ettei tämmöisiä arvuttelupodcasteja, niin kuin näinkin saisi jotain niin kuin luuta, niin siis niin kuin karua kuin tämä onkin, niin saisi niin kuin lihaa luitte ympärille. Joo, ei se, mä luulen, että se, tai tiedän, että se herätyslakana ei ollut ainoastaan joukkueelle. Se meni kyllä muuallekin sitä viestiä. Yritettiin viedä muuallekin sitä viestiä kuin pelkästään pelaajille. Joo, se varmasti näkyy siellä. Ja mä sain eilen esimerkiksi puhelun yhdeltä fanilta, joka sitten kirjoitti vielä mielipidekirjoituksenkin siitä, että mihin tämä Jyväskyläinen jääkiekkoilu on oikein menossa, että tämä on tämmöistä niinku fanejen niinku kyykyttämistä tämmöinen toiminta tässä, että kun ei välitetä yhtään siitä, koska niinku käytännössä se, ketkä maksaa tämän toiminnan, totta kai isot yhteistyökumppanit. Kyllä. Ja kaikki yhteistyökumppanit, mutta myös ne ihmiset, jotka on hallissa, niin sitten kun tässä on tämmöinen niinku sekoilu käynnissä koko ajan, niin se vaan niin kuin, että mitä tämä. Ja kuitenkin tässä on semmoinen dynastia taustalla. Jyppi on ollut vanovoimainen, Jyppi on menestynyt junioreissa, Jyppi on menestynyt aikuisissa. Kyllä. On tullut hyviä, on Pohjola-leirille tullut pelaajia ja sieltä on noussut liikaa ja on tullut semmoisia, niin kuin, tässäkin on semmoista paitaa katossa tällä hetkellä, että tuossa on niin kuin aika jämäkkää niin kuin semmoisia ukkoja, jotka on pelannut tuhansia pelejä liigapelejä. Niinpä. Kyllä. Niin jotenkin tämä on niin hämmentävää ja sitten tämä niin kuin muutenkin tässä tämän firman sisällä, että mitenkä se sitten menee, että jos siellä on niin kuin Veke ja Seppänen halunnut itse vaikka Hämäläisen nyt päävalmentajaksi silloin viime kevään tai silloin kaksi vuotta sitten keväällä, sitten siihen on Rautakorpi otettu. Eli siellä on varmasti ollut silloin osake jollain sen verran ääniä, että ne on tuolla hallituksessa niin kuin jyrännyt ylite. Kyllä. Isot rahoittajat. Just näin. Ja sitten kun ne isot rahoittajat, okei, siellä on varmasti tehty, niin siellä oli, ymmärtääkseni on tehty muutoksia ainakin jonkun tiedon mukaan, että siinä on tehty muutoksia, ja nyt sitten annettiin potkut päävalmentajalle. Mutta ennen sitä, niin tuli siis, tätä on puhuttu jo aikaisemminkin, mutta niin kuin toi Seppänen on tullut ulos niillä kommenteilla ja kertonut, että mihin tämä jääkiekko on menossa. Kyllä. Ja mua hämmentää se, että jos mä tekisin parhaani, esimerkiksi tein parhaani firmassa, niin sitten mun pomo kävisi kertomassa koko ajan tuolla, että minkälaista duunia mun pitäisi tehdä. Mm.
Ja koska mun mielestä niin kuin hänen tehtävänsä on siinä, että hän palkkaa urheilutoimenjohtaja tai toimitusjohtaja, ja sitten, toimitusjohtaja palkkaa urheilutoimenjohtaja ja urheilutoimenjohtaja palkkaa valmentajan, ja valmentaja vastaa siitä, minkälaista peliä pelataan. Juuri näin, tätä mä hain tässä. Mutta niin kuin siis just se, että voisi omistaja olla siinä apuna, ja sitten niin kuin vaikka tuonne koppiin mennä kysymään pelin jälkeen. Niin kuin Seppänen oli silloin 2016 haastattelussa, niin on käynyt pelin jälkeen kysymästä, miten on mennyt. Mutta sitten kun hän ottaa niin kuin siihen itse peliin niin kantaa. Ja päivittäiseen tekemiseen kantaa. Se, että Jypin visiota hän on ollut rakentamassa, niin pitää olla. Kyllä. Siellä on se paikka, missä sitä nähdään niin kuin tulevaa ja halutaan kehittää sitä toimintaa. Mutta jos mennään päivittäiseen tasoon ja siihen, että annetaan kommentteja oman joukkueen valmentajan suorituksista lehdistölle. Kyllä. Eli käytännössä työnnetään bussin alle, niin minä näen, että se ei ole oikea toimintamalli. No, mä oon tästä ihan tismalleen niin kuin samaa mieltä, että miten tämä juna niin kuin puksuttaa tässä nyt eteenpäin, niin se on mulle niin kuin hyvinkin iso mysteeri. Tai että jos se peli on mysteeri, niin kyllä niin tämä on tämä toimintakin tässä mysteeri. Ja sitten tässä herää myös semmoinen kysymys, että onko siellä olemassa sillä taustalla, että onko tämä nyt vaan jäävuoren huippu, mikä ilmoitetaan tähän, että Seppänen ottaa kommentin tähän peliin julkisesti. Meillä on kaikilla puhelimet tässä. Onko mahdollista, että Seppänen myös ottaa jatkuvasti yhteyksiä sinne valmentajaan ja kertoo sille, mitä sen pitää tyyliin tehdä siellä? Vihjailee jatkuvasti, että etkö sä voisi pistää nämä jätkät pelaamaan? Ei me tämmöistä tiedetä, mutta tämmöistäkin voi sattua sillä taustalla. Tämähän on niin kuin hyvin, jos pystyy ottamaan niin kuin kantaa siihen, että lehdessä, että niin miten joukkue pelaa, niin voihan sitä ihan varmasti tällä selän takanakin, niin helpompi se ottaa se yhteys tällä ihan takana ja kertoa, että miten hommat menee ja miksi tämä pistää turkulaista ja roopaa yhteen tai jotain muuta vastaavaa, että niin laitetaan nippua. Onko tässä nyt olemassa sitä tai sitten jotain niin kommentoida jollekin pelaajille jostain peleistä tai muuta, että tapahtuuko tämmöistä? En ole vielä ainakaan kuullut, että olisi tapahtunut, mutta onhan se nyt mahdollista, että tämmöistä, mitä siellä kulississa tapahtuu, koska eihän me saada tämmöistä tietää. Niinpä. Annahan sanoa, että totuus ei pala tulessakaan ja kaikki asiat joskus tulee julki. No nämä tulee julki vielä. 10 vuoden päästä me tiedetään, mitä on tapahtunut. Hyvin suurella todennäköisyydellä. Niin, mutta niin, sitten, niin, tämä on kyllä ollut meikäläisen monologi vähän nyt. Joo, ihan hyvä, koska mulla lähtee tunne viemään. Sä oot hönkänyt, sulla on sen verran tarisee käet aina tuossa, kun täältä puristelit tuon kynää tässä, niin mä oon antanut mennä tässä. Kyllä. Se, että nyt kun meillä on kuitenkin pönö jäi tänne töihin, niin mitä meillä saat siitä nyt Heiskanen jäi hommiin? No ihan hirveä tilanne pönön kannalta. No. Kun on katsonut ja kuunnellut nuo lehdistötilaisuudet, niin en kuuna päivänä haluaisi olla pönön saappaissa. Vaikka olisi minkälaiset kyvyt ja rahkeet olla valmentaja, niin onhan tuo nyt hirveä tilanne. Minusta alkaa hiljalleen tuntua siltä, että kun alkuun moni heitti sitä, että nyt se halusi kalifin paikalle, mutta nyt on semmoinen kalifin paikka tarjolla tuossa, että kun siinä on vähän niitä semmoisia, siinä on kuuluisa semmoinen, jos pelataan se Ansofin nelikenttä, että siinä on se high risk, high reward, että niin kuin hyppy tuntemattomaan ja kuolemanlaakso, että niin kuin jos onnistuu, niin lyö itsensä ihan helvetin kovaa läpi, mutta erittäin suuri mahdollisuus on myös sille epäonnistumiselle. Niinpä. Että mä en tiedä. Kyllähän se varmaan se, että kun Pönö on aina halunnut valmentaa Jyväskylässä, asuu Jyväskylässä ja Lepposen jätkä, mä oon hänen kanssaan joskus viinaakin juonut, niin tuolla nuoruusvuosina, niin ihan siis hyvä tyyppi ja silleen ja semmoinen, niin kuin mä sanoin, Lepposa savolaismies Joroisista. Mutta niin kuin sitten just se, että sitten kuitenkin, että mitenkä tämä homma niin kuin on nyt mennyt, että sitten kun Rautakorpi saa kenkää, Nieminen saa kenkää, niin sitten mitä sille Pönölle on sanottu? Sinä tuus päävalmentaja, onneksi olkoon, hoja homma. Ehkä näin. Että onko siinä sitten sanottu se, että niin sun työvelvoitetta ei pureta, että kuitenkin tässä on se, että mehän tiedetään se, että Jukka on nostanut sen verran palkkaa, että varmasti on sijoittanut rahansa, sääntillinen kaveri, että ei välttämättä töihin tarvitse hirveätä hinkua olla tässä, että voi keskittyä pojan joukkueessa toimimiseen ja tuolla jäähallin katsomossa jopa kentällä jossain vaiheessa, ja sitten niin kuin Niemisellä ihan sama juttu. Mutta en mä tiedä Heiskasella sitten, että onko ne vuosit ollut niin vihreitä, että se ei tos niin paljon fyrkkaa kertynyt, että olisi voinut niin kuin heittäytyä tuosta pois. Kyllä mä ymmärrän taloudellisen näkökulman tähän asiaan, että se jää duuniin tänne. Ja ymmärrän toisaalta vähän ammatillistakin näkökulmaa, että paikkahan on houkutteleva.
äärimmäisen houkutteleva. Mutta se, että minkälainen toimintaympäristö tai toimintakulttuuri siihen tarjotaan siihen paikan lisäksi, niin nyt kun on 7 peliä pelattu ja 2 kertaa viety jatkoille ja hävitty nekin pelit 2 pistettä, niin kyllä se ei ole helppo. Tällä hetkellähän semmoinen tilanne on, että näistä lopuista peleistä pitäisi napostella semmoinen, oliko 24 peliä, kun oli jäljellä tällä hetkellä. Mm. Ja sä meet tuommoisella, oliko se semmoinen playereihin 85-90 vaaditaan tämä. Mm. Niin, niin meillähän on nyt semmoinen tilanne tuossa, että pitäisi niin kuin naputella semmoinen melkein 2 peliä, vajaa 2 pistettä per peli lopuista peleistä, että päästään varmasti playereihin. Eli sinne Tappara Ilves, sinne osastolle pitää ruveta suorittamaan tämä loppukausi. Niin. Eli pitäisi niin kuin aika rajusti viedä tätä hommaa eteenpäin. Mm. Hyvä puoli tähän on, että mun mielestä siellä on aika kokematon tiimi tällä hetkellä valmentamassa, mutta se tuli Hadehaateja, joka on kokematon, mutta tuommoinen jätkä, joka on äärimmäisen rauhallinen ja mitä haastattelusta ja aina, niin sillä on semmoista tiettyä osaamista siihen hyökkäyspeliin. Mä oon häntä arvostanut aina siitä, että sillähän ei ollut mitään niin kuin semmoista mun mielestä, oli jo ihan ok luistelija, helvetille lämäri ja jumalaton one-timeri. Mm. Mutta sitten mitä se osasi tehdä esimerkiksi, niin se osasi niin kuin haistaa sen maalipaikan. Eli liikkua silloin, kun kiekko annettiin pois, niin sen jälkeen liikkua se kiekoton liike, mikä sillä oli se juttu, mitä hän itse sanoi, että hän haluaa opettaa. Mm. Niin jos sä katsot niitä ylivoimia, missä Hadehaateja oli siinä, niin aina oli semmoinen kolo, mistä sille sai taitava syöttäjä syötettyä sen kiekon, jotta se pääsi ampumaan. Ja se ampui aina helvetin huonosta asennoista, mutta myös sillä oli oma osuutensa siihen, että se pystyi sillä omalla liikkeellään tekemään itselle sen vapaan tilan siitä. Vapaita lapoja. Kyllä. Tällaisella kaverilla niin kuin on nyt niin kuin käyttöä. Mutta se, miten se tähän soppaa nyt, mikä täällä on käynnissä, niin ensinnäkin tieskö se, että mihin se on tulossa. Mm. Seuraava kysymys on se, että miten sitä tullaan käyttämään tässä asiassa. Koska jos me nyt puhutaan tästä pelipaikattomasta jauhotta, niin hyökkäyspäässähän sitä on tehty niin kuin maailman sivusta hommaa, että sitä pakki, kun lähtee kierrokselle siitä, niin hyökkäjä tulee niin täyttämään sen paikan siinä ja sentteri paettaa ja niin kuin jollain ylivoimallakin, niin paikat pyörähtää niin kuin, napan verran ympäri siinä ja muuta. Et, niin kuin, se. Mutta niin kuin, on tämä vähän se tämä tilanne semmoinen mielenkiintoinen. Tosi mielenkiintoinen, mutta toisaalta mä olin alkuun aika tuohtunut näistä käänteistä. Mm. Ja tällä hetkellä se päällimmäinen tunne on suru. Siitä. Mulla oli syksyllä moneen vuoteen, sanoin monelle kaverille ja sullekin ja Albertille, että nyt on kiva tulla hallille. Ja pystyttiin sellaisia pelejä, mitkä oltaisiin viime kaudella hävitty, niin nyt niitä pystyttiin niin kuin maalinpelejä, niin nyt ne pystyttiin kääntämään voitoiksi. Ja oli oikeasti semmoinen niin kuin pilke silmässä, että jes, nyt pääsee taas hallille. No kyllä se pilke on nyt hävinnyt. Aion käydä tämän loppukaudenkin kyllä pelit katsomassa, oltiin eilen katsomassa Ilves-Jyppi Tampereella. Se oli ensimmäinen peli nyt uuden valmennuksen aikana, milloin se joukkue näytti minun silmiin yhtenäiseltä. Ja siinä pelissä oli jonkunlainen rytmi ja puolustus toimi aikaisempiin peleihin verrattuna minun mielestä hyvin. Ja siinä oli hyviä esimerkkejä, kun sieltä lähti pakki hyökkäämään, niin Jerry kääntyi toiseksi pelaajaksi sinne pelin alle puolustamaan. Eli nyt ei tullut enää niitä ylivoimahyökkäyksiä Ilvekselle. Mm. Ei ollut Ilvekseltäkään paras peli, mitä on heiltä nähnyt. Mutta minun mielestä tuo eilinen peli toi vähän ehkä uskoa tulevaan. Mutta se, että pystyykö se kantamaan tällä loppukaudella niin, että päästään sinne sääliplayereihin, niin se jää nähtäväksi. Niin. Ja mä niin kuin nostasin tässä esiin se, että sitten se Eronen saa ne kapteeninatsat itselleen tuossa, tai nostettiin kapteeniksi, miten tämä nyt halutaan sanoa. Mm. Mutta niin kuin se on se, että nyt niin kuin se tuodaan se semmoinen, niin kuin, tämä voi tehdä ne asiat monella tavalla, niin kuin mä oon sanonut monta kertaa, että niin joillekin riittää se, kun tulee huoneeseen. Ja joka kerta, kun Erosta haastellaan tuossa, hallit tyhjenee, vaan hiljentyy kuuntelemaan sitä Erosen puhetta. Eronen. Sama kuin radiossa tulee, niin tulee niin tyhjentävästi, että Korkalainen sanoo aina mulle sitten siinä, että
täytyy ottaa eroinen haastattelu, että ei, se riittää, kun kysyy yhden kysymyksen, miten meni, ja sen jälkeen tulee semmoinen niin tyhjentävä analyysi sitä pelistä. Näin. Jos mies on niin analyyttinen ja se pystyy poimimaan ja niin kuin ohjaamaan sitä porukkaa sillä tavoin sitä sisältä eteenpäin ja ottamaan niissä tiukoissa hetkissä, niin mä tässä johtajuudesta olen puhunut aikaisemminkin tässä podcastissa ja tsemppaamisesta ja vaikeista hetkistä, niin tässä on olemassa äärimmäinen aihe. Kyllä, ja jos se kyky tehdä se analyysi on niin hyvä, että se pystytään tekemään käytännössä siinä sen erän aikana ja se pystytään antaa kopissa tai haastattelussa, digihaastattelussa saman tien se analyysi. Kyllä. Niin se on poikkeuksellinen kyky. Ja se, mistä mä oon tällä hetkellä enemmän huolissani, on se, että missä kunnossa oikeasti toi valmennus on. Onko Heiskasella semmoinen taustatuki tuossa, että se aloittaa, että onko mikä on se, miten minkälaisissa välilöissä tällä hetkellä, näin savolaisittain sanottuna, on Heiskanen ja Hämäläinen. Niinpä. Koska nyt Hämäläinen oli alkuun äärimmäisen aktiivinen tuolla aitiossa, nyt oli se poikittaisliike, se Juhani Tammismainen poikittaisliine oli jäänyt pois. Onko siellä jotain kränää ollut tässä? Haluaisiko, onko Heiskasella jotain semmoisia mieltymyksiä, että eka on lähdetty vaihtamaan pelitapaa kesken näiden pelien, joku ei pääse reenaamaan, niin käytännössä niin kuin tietsä taululla vaihdettu se pelitapa toisenlaiseksi. Ja näin me lähdetään menemään. Ja sitten on palautu ja siitä on saatu semmoista niin kuin ristiinajoa, ja sitten on tullut semmoista niinku kränää keskenään. Niinpä. Ja sitten miten se HDHT istuu siinä, että onko se nyt pelkästään siinä, että se on vaan hyvin istuvassa puvussa siellä ja geeliä tukassa siinä sivussa ja peluttaa hyökkää ja huutelee, ketkä menee kentälle. Että niinku, sitä mä pelkään tässä nyt paljon, plus sitten sitä, että jos ne kärkipelaajat nyt oikein tuosta ottaa itteensä, niin missä vaiheessa alkaa sitten se poistumaliike tuossa? Niinpä. Koska se, että niin kun, joku voi pyytää siirtoa, tuolla on varmasti Keski-Euroopassa halukkaita seuroja, mutta tuossa on semmoisia, jos nyt ruvetaan laittamaan, niin otetaan, kuuluu se kuningatar ja hänen neljä tytärtään, niin semmoinen mä sanoisin, käytännössä ykkösketju kokonaan, kyllä. Niin kakkoskentässäkin aika paljon semmoista halukasta voisi olla sitä laittaa pois, ja niin kun, tai lähtemään, että jos ei niin hommat ala soimaan. Mutta, niin, ja mikä se on se aikajänne, millä se tapahtuisi se mahdollinen poislähtö, koska jos oikeasti näyttää siltä, että ei päästä sinne sääliplayereihin ja alkaa ne niin sanotut pahamaineiset tyhjennysmyynnit, niin. Joiden aika on tämän kuun loppuun. Kyllä. Niin. Ei meidän tarvitse Keski-Eurooppaa asti, ja siis lähtee kyllä Pirkanmaalta ja pääkaupunkiseudulta löytyy taatusti semmoisia joukkueita, mitkä voisivat ottaa muutaman täydennysmiehen joukkoonsa. Se tulee olemaan äärimmäisen huono loppu tälle kaudelle, jos niin käy tuossa. Mä haluan uskoa siihen vielä, että niinku tää, vaikka tämä show nyt on ollut päällä, niin tässä nyt on viikko aikaa treenata. Ja nyt on hyvä viikko, koska on 4 päivää jätkillä aikaa ennen seuraavaa peliä treenata. Niin. Vähän selvittää päätä ajatuksia ja sitten katsoa, että niinku, ketä siellä kokoonpanossa niinku perjantaina on. Niinpä. Itse olen muuten töissä perjantaina siinä IFK-pelissä ja mä toivon, että siinä kokoonpanossa on nyt sitten niinku ykköskorin kaveritkin vielä mukana ja kukaan ei ole niinku oikeasti ilmoittanut omistajalle, että niinpä. Me lähdetään täältä. Niin. Kun mä en, ja sitten se, että mitä nyt niinku toivostaisi tänään, niinku, niin Miten me nähdään tässä, mikä sun mielipide on siihen, että toi esimerkiksi niin onko Heiskanen kuinka pitkään Jypin valmentaja? No nyt toivoisin, kun tämä tilanne on mikä on, niin toivoisin, että Pönölle annettaisiin myös ensi kausi aikaa. Kun ei tässä kukaan 2 kautta ollut. Ei ole. Ei. Mutta kun tässä taustalla kuitenkin on pyöritelty sitä Hämäläisen sopimusta, sitä on sanottu, sitä on jätkät puhunut, pyöritellyt tuolla radiossa ja kylän miehet puhunut jo pitkään, että siinä niin oli, että tuolla on niin kuin sen verran kuitenkin tässä Jyväskylässäkin tätä porukkaa, että niin kuin mä toivoisin kanssa. Mä olisin antanut myös sille Ahvijärvelle sen toisen kauden silloin. Minäkin olisin niin. Halunnut. Mutta niin kuin sitten se, että onko tämä nyt sitten se, että kun me ollaan strategian mukaisesti menty, nyt meillä on semmoinen porukka, millä sitä halutaan strategiaa ajaa sisään. Pönö on ollut itse tekemässä sitä strategiaa myös tässä. Mutta onko se sitten se, että nyt halutaan antaa sille Hämäläiselle sitten ensi kaudella se mahdollisuus, eli Pönö vetää tämän kauden loppuun. Ja sitten sen jälkeen niin kuin Tommi Hämäläinen siirtyy päävalmentajaksi. Tämä on arvotus, mikä tulee olemaan. Tämä on mysteeri, tämä homma nyt. Se selvinnee toukokuun loppuun mennessä. Niin,
Mutta on niin paljon avoimia kysymyksiä, että niinku, jos nyt niinku liikan puolelta toivoisi jotakin, niin sieltä tulisi joku sanomaan edes jotain, että miten se on mennyt. Mutta edelleenkään kenenkään ei tarvitse välttämättä perustella yhtään mitään päätöksiä, mitä tämä on tästä tehty, mutta toivotaan, että ihmiset tulee niinku hallille vielä ja ei tästä niinku ota niin paljon itteeseen. Ja sitä mä myös tässä niinku mietin, että tämä on kuitenkin Jyppilön brändiarvo. On. Ihan älytön brändiarvo. Kyllä. 100-vuotiskausi menossa. Niin. Äijällä on tuo tyylikäs huppari vielä päällä. Vielä. Niin. Ja sitten on niinku kaikki tämmöiset asiat niinku tässä taustalla. Niin sitten tämä sekoili just sattui tähän 100-vuotiskaudelle ja tässä niinku se jotenkin tämä on tää suuri hämmennys, mikä tässä ympärillä on, niin miten tämä tehdään ja tai mitä tässä nyt oikein on, että jonkunlainen ulostulo nyt niin tarvittaisiin edes jotain pientä, eikä vaan semmoista uhmakkuutta, mitä nyt on nähty, että tämä on tulevaisuuden jääkiekko. Mä voisin tässä nostaa hallituksen puheenjohtajan pari lausetta potkupäivän keskisuomalaisesta, eli 20. joulukuuta, niin tätä viihdettä tehdään ennen kaikkea yleisölle ja seutukunnalle, mikä on oikea lähtökohta. Kyllä. Mutta päätöksenteon ytimessä ei voi olla se, miltä asiat näyttävät fanien silmin. Sitten mä oon laittanut tähän itselleni tähdellä muistiinpanon, että tiedottaminen, miksei tietoa jaeta ulos. Sitten seuraava lause. Tämä voi tuntua monesta lähes käsittämättömältä, mutta eihän ulkopuolisille ole tarjolla sitä tietoa, minkä perusteella päätös tehtiin. Ja siinä on tähti ja jälleen tiedottaminen. Mä toivoisin, että faneille ja ehkä yhteistyökumppaneillekin jaettaisiin pikkusen jonkunlaista lihaa siihen luun ympärille, ettei se ole pelkästään se, että me ei ollut tyytyväisiä joukkueen suorituksiin. Tästä syystä vaihdamme valmentajaa. Niin ja sitten onko tässä nyt se tavoitteena se, että nyt ollaan kuitenkin neljäntenä oltu ja nyt ollaan 7 peliä vedetty, niin onko tässä nyt se, mistä siinä Hurrikaanin pyörteissäkin sanoi, että onko tässä niin tärkeintä se, että tapa, millä asiat tehdään, eli se tapa, miten pelataan, vai se itse voittaminen. Niin mun mielestä mä lähtökohtana näen sitä, mä sitä siihen hämäläisen tekstiin siinä, että onko se hieno suoritus siellä tai se pelitapa, niin tärkeämpi kuin se, että voitetaan. Niinpä. Että on jotenkin, ja siis tässähän, näissä lauseissahan todetaan se, mitä mäkin totesin tuohon alkuun, että yhtiön johto ei ole velvollinen ilmoittaa yhtään mitään. Ei ole, mutta se tämmöisessä ammatissa se on mun mielestä niin kuin ok. Joo. Tämmöisessä hommassa, missä nyt kiekkohommassa, niin pitäisi muuten jotain tuoda ulos sieltä. No pitäisi, koska tunnen aika monta HC-fania täältä Hippokselta. Ja siellä on aika moni, jotka miettii sitä, että tuleeko he ensi kaudella ostamaan kausikorttia. Mä veikkaan, että siellä on yhteistyökumppanit. Aika moni miettii, että kannattaako meidän olla mukana rahoittamassa tämmöistä toimintaa. Joka menee niin kuin syöksykierteessä. Niin, tällä hetkellä. Ja sitten toinen on se, että jokainen hyvä yritys tarvitsee toimintakuntoisen hallituksen. Niin jos siellä on kävelty joidenkin ylite, tai sitten välttämättä ei ole kävelty, vaan siellä on tehty niitä kaiken maailman kauppoja, että siellä on ostettu niitä lyytisen osuuksia ja sitten rito-osuuksia pois, niin onko se niin kuin semmoista hyvää hallitustoimintaa siinä, että sanellaan, että pääomistaja kertoo, että näin me nyt tehdään tässä? Niin. Että mikä se toimintakunto siellä ylhäällä on. Niinpä. Että aikaisemmin Seppänen on ollut pääomistaja silloin niillä kultaisena vuosina. Kyllä. 2000-luvun alkapuolella ja silloinhan tuli. Miksei tätä asioita voisi tehdä nyt samalla tavalla, että jotain raikkautta tähän nyt tarvitsisi tähän hommaan, että tämä niin kuin lähtisi raikkautta ja vähän avoimuutta. Niin. Että saataisiin rauhoiteltua ne tärkeimmät sidosryhmät, eli fanit ja yhteistyökumppanit. Kyllä. Näin se vaan menee. Näin se menee. Mutta innolla odotetaan. Nyt lähdetään HIFK:n kimppuun ja mitä tässä on tarjolla. Joo, perjantaina on kyllä kova peli IFK:ta vastaan täällä Hippoksella. Niin, tämä oli tämmöistä tajunnanvirtaa tänään. Mä oikein tiedä, mitä tässä nyt voi muuta keskustella tästä aiheesta. Niin. Että kun tämä on jotenkin niin hämmentävää, tämä koko paletti, että miten tämä niin pyörii tällä hetkellä. No mä mietin 2 päivää, että uskallanko mä tulla tänne ja sitten toinen oli, että kannattaako meidän tätä jaksoa edes tehdä. Et palaako täällä niin paljon siltoja ja rupeako täällä ihmiset mököttään. Mä en haluaisi kenenkään kanssa siltoja polttaa tai mököttää, mutta mä oon todella huolissani tästä tilanteesta. Niin, mä oon ihan samalla tavalla, että mä samaa asiaa vähän pyörittelin päässä, mutta kun kaikki on spekulatiivista siinä ja
Voin sanoa, että ette ymmärrä jääkiekosta mitään. No ei ymmärretäkään yhtään mitään. Minä en ainakaan ymmärrä muuta kuin sen, että sitä on kiva käydä katsomassa. No, tähän asti on mä koitan tehdä silleen. Mun pitäisi varmaan tässä ruveta itse semmoista ajaa semmoista uutta pelisysteemiä. Mä oon miettinyt semmoisen täysin matemaattiseen malliin perustuva toisteinen semmoinen, jossa voimavektorit ja kaikki mahdolliset. Excel-jääkiekko. Puhasta Excel-jääkiekko. Vähän niin kuin Excel-johtaminen, että tehdään tässä näin. Se olisi semmoinen, tuohon Vaajakosken pelikoelille täräytetään semmoinen Excel-kiekko ja katsotaan, miten se toimii tässä. Vähän tuo tämmöinen kevennys, mutta kun tässä on niin sekavaa tämä ulostulot ollut ja kaikki. Tuossa joku puhuu pelisysteemistä, joku puhuu pelipaikattomasta, joku puhuu tunteista ja älystä ja joku puhuu taiteista. Ja sitten, kun ja sitten haetaan jatkuvuutta. Ja jatkuvuutta siihen ja kohta joku työntää neljä reikää ympyrää ja ihmettelee, minkä takia se ei mene sinne. Ja niin kuin, siis en mä tiedä. Jotenkin tämä on niin siis sillä tavalla, että tämä pitäisi niin kuin avata jollain tavalla tämä kokonaisuus siihen, että mihin tämä on oikein menossa. Mm. Mitä tällä tapahtuu. Niinpä. Faktat tässä on vaan se, että tämä on mun mielestä tulosurheilua ja tällä hetkellä se tulos ei, niin kuin, tällä hetkellä se tulos ei ole se, miltä sen pitäisi näyttää. Ei se tuolla jengillä ole. Kyllä tuolla jengillä pitäisi pystyä taistelemaan niin kuuden parhaan joukkoon. Niin. Että se on fakta. Mm. Ja tällä hetkellä, jos katsoo niin junioreissa, niin U20 pärjää todella hyvin. Mm. Tuossa ne pelaa niin omanlaista. Ja sitten on mietitty sitä, että voinko sitä U20-peliä kopioida liikaa. Niin aika lailla eri sarja on. Että en tiedä miten. Se oli mun mielestä heitto ihan mielenkiintoinen niin silloin Seppäseltä siinä keskisuomalaista. Voisiko kopioida se U20-pelityyli tänne liikaa? Joo, no voidaan varmasti, mutta sitten joiltain osin varmaan voidaan. Joiltain osin, mutta niin kuin se, että ne pelaa paljon tarkemmin, ne on liigajoukkueet ja sitten peliavoimuus on heitetään monellakin jengillä. Ja sitten kun semmoinen täys anarkia on kentällä, niin yleensä järjestys tappaa sen anarkian pois. Että mä itse kannatan sitä, että se jollain tasolla pitää olla tiettyä sitä toisteisuutta, pitää olla sitä toimintaa. Vähän niin kuin nyrkkeilyssäkin siinä, että voit sä, niin kuin, sä toistat tiettyjä maneereja, tiettyjä juttuja siinä sillä tavalla. Ja ne on niin kuin semmoisia asioita, mitkä niin kuin toimii siinä. Ja jokaisella on ne tietyt puolustukset, ne perusjutut, perusliikkeet ja muut vastaavat. Mutta en mä tiedä. Tämä on tämmöistä niin kuin tajunnan virtaa osalta, mutta näin. Näin se menee. Mutta pistääkö pakettiin? Nostetaan. Minä nostan kolme positiivista asiaa. No, anna mennä. Jere Lassila, U20-pisten kapteeni. Joo. Jesse Pulkkinen, Ika heitti siellä loppukaneettina, nosti Pulkkisen kolmen parhaan pelaajan joukkoon Suomen joukkueesta. Ja sun Kannibal Korpsen paita. Kiitoksia. Kolme positiivista asiaa Heikiltä nyt, sä vit nuo tuohon noin, niin mä sen Lassila laitan siihen ykköseksi. Lassila kun tulee takaisin, niin tuossa tulee varmasti lisää sitä liikettä siihen ykköskenttään. Maline on pelannut hyvin, Malista ei kannata mun mielestä missään tapauksessa niin kuin dissata siinä. Sen takia, koska Malinehan ei ole ykkössentteri minun mielestä. Eikä häntä sitten käsittääkseni hankittukaan tänne ykkössentteriin. Ei. Ja Lassila ykkönen. Sitten mä se Hade Haateja haluan nostaa tähän näin semmoisessa positiivisessa asiassa, koska toivottavasti se toisi semmoista tiettyä tasapainoa tuohon toimintaan nyt. Mies on rauhallinen, onko se nyt Suomussalmelta vai olikopa Oulusta kotoisin? Mä en muista, oliko se En muista syntymäpaikka tai kotipaikkaa. Niin. Oliko Kainuu vai oliko Pohjois-Pohjanmaa? Ja sitten kolmantena, joutuu vähän miettimään, me kelailemaan tuossa. Se äijä on ollut paija, niin mä en vittu tuota jypipaitailla. Mä olisin toivonut se vanha logokin, sitä senkin näkyisi enemmän täällä. Mutta mä tuolla fanituotepuolella mun mielestä ollut ihan siistiä kamoja nyt niin kuin viime aikoina. Niin mä haluan nostaa sen, että niin kuin se niitä fanituotteita on. Plus sitten, no sanotaan nyt tuo sininen huppari, nimittäin noitahan näkyy niin kuin aika paljon tuolla. Ja tuo erottuu ennemmin kuin se Kyllä. Punamusta. Siinä joo, sanotaan, että ei riitä 10 kertaa, kun on tultu sanomaan, että sulla on hieno huppari, mistä noita saa. Ja kyllä. Aina olen ohjannut Jypin nettikauppaa. Tallinnasta asti on minut pysäytetty ja kysytty, että mistä olet noin hieno huppari hoitanut. Veitkö Alekokin kärryäsi? En. Olin Hotelli Hiltonin kasinolla juhlimassa kaverini syntymäpäiviä. Ja siinä itse asiassa tämä kyseinen nainen, joka tätä hupparia tuli kysymään, oli miehensä kanssa, joka oli Viron Jyri Rönn, eli erotuomari. Päällikkö. Aivan. Tiesivät kyllä meidän entisen kapteenin Robert Roopan hyvinkin. Nostaa vielä positiivista asiaa. Jyri Rönni, joka sanoo mulle joka kerta vielä
varmaan 10 vuotta putkeen, kun mulla tämä parta on ollut kauan, niin sanoin, että milloin haetaan sakset? Aina kun se kävelee tuosta ohi, niin aina kysyy, että milloin haetaan sakset? Kohta se lähtee. Mä sanoin, että vaan kateellinen, niin sanoin, että mene pois. Saatiaan me vähän posiakin tähän loppuun. Ei hyvä. Joo, mutta kiitoksia. Kiitos kaikille. Anteeksi. Tämä oli käsi sydämellä, tämä oli erittäin vaikea jakso tehdä. Hämmentävä jakso. Tapahtumat on ollut niin semmoisia, ja mehän ei tiedä, mitä taas tulee tapahtumaan, että nyt sitten niin ensi viikko, tai tuleva viikko, mikä on, niin en mä tiedä pelon sekaisin tunteen, mutta niin kuin tunteen ainakin, niin kuin odotellaan, että mitä tässä tulee, vai tuleeko yhtään mitään, että mitä uutisia tulee, vai tuleeko radiohiljaisuus? Toivon, että JYP saa paketin siihen kuntoon, että me saadaan kuitenkin niin sanotusti nousujohtainen loppukausi, vaikka ei yllättäisi playoffeihinkaan, mutta saataisiin kuitenkin tuonne hallille hyvä pöhinä ja faneille semmoinen usko siihen tulevaan, että kyllä tämä tästä vielä saattaa kääntyä. Niin, vaikka sitä vaikea on nyt niin näiden kaikkien spekulaatioiden jälkeen toivoa, tai niin sillä tavalla, kyllä, että voi ajatella se, että ei toivota, mutta kyllä aina on pakko kääntää sitä positiivista, toivottavasti tämä homma nyt lähtisi niin rullaamaan sillä tavalla, että tästä saisi niin jotain irti. Olisi se mahtavaa pelata playoffia Jyväskylässä, mutta kyllä tämä aika karulta nyt tuntuu, koska olisiko tässä pitää semmoista melkein 2 pistettä, 1.8, 1.7, niin nakutella, että sinne pääsisi. Mutta ei mitään, kiitoksia. Ja pyritään parin viikon päästä tekemään seuraavaa. Katsotaan sitten. Joo. Mutta en tiedä sitten, että mitä tässä tapahtuu välissä. Hyvä, moikka. Moikka. Ja tulkaa antaa hallilla tai muutenkin kommenttia näistä meidän horinoista. Pistäkää Instagramin kautta ja muuta vastaavaa. Voi tulla sanoa hallillakin. Kyllä. Kiitos. Ja teidän pelin tiskillä. Sinne minä, eikö? Kiitos.